Suomessa on yli 500 000 maahanmuuttanutta, joka on valtava ja potentiaalinen kohderyhmä, mutta myynti- ja asiakaspalvelu heille on haastavaa. Vegarts Oy on ensimmäisenä Suomessa kehittänyt tähän ratkaisun. Vaivaton ja nopea monikielinen viestintäkeskus Babelin Kala. Palvelemme 15 kielellä maanantaista lauantaihin puhelimella, viestillä, sähköpostilla ja somessa. Suunnittelemme myynti- ja markkinointikampanjaa ja hoidamme outbound-soittoja hyödyntämällä maahanmuuttaneiden markkinointirekisteriä. Meillä voit valita joko kiinteän kuukausihinnoittelun tai työtuntiperusteisen hinnan. Tarjoamme asiakkaillenne palvelua heidän omalla äidinkielellään, jolloin asiakas kokee tulleensa täysin ymmärretyksi ja hänelle jää palvelusta erittäin miellyttävä kokemus. Yrityksellenne avautuu mahdollisuus tavoittaa uusia kohderyhmiä, mikä edistää asiakaskunnan ja liikevaihdon kasvua. Niin miksi Vegarts? Kanssamme teidän asiakkaanne saavat yksilöllistä palvelua heidän omalla äidinkielellään. Palvelemme yrityksesi liiketoimintatavoitteiden mukaisesti ja rakennamme pitkäaikaisia suhteita asiakkaisiin. Toimiva, joustava ja ketterä ulkoistuksen malli. Ja vain kuvittele kaikki kustannussäästöt. Luomme parhaan mahdollisen kokonaisratkaisun yhteistyössä tilaajan kanssa. Varaa maksuton alkukartoitus ja tapaamisen jälkeen laadimme teille räätälöidyn tarjouksen ja aikataulun. Vegarts.